Dodin tervehdys kaikille. Aloitamme nyt tästä lautasta, koska en jaksanut odottaa pidempään. Tänne oli tullut nyt ihan uusia joulutehtäviä. Viime vuotisetkin on. Ja ne kaikki, jotka tulee nyt joka ikinen vuosi, niin ne on tietysti myös täällä, mutta täällä on myös nytten uusia tehtäviä. Seuraan globaalia nyt, kun tuolla Luna Rainsmith on tuolla moolilla just tällä hetkellä, ja mä nyt mietin, että kuinkahan huono idea tämä nyt olikaan, niin kun, että minä menen myös sitten kuvaamaan sinne tehtäviä. Koska näköjään chatti räjähti ihan täysin, koska kaikki huutavaa Luna, Luna, tuolla on Luna. Kohta tulee nimittäin semmoista settiä, että voi elämä. Mihin kohtaa minä nyt sinut jätän? Jos mä jäisin tähän nyt meri. Meri jää siihen. Se on siis merry. Mutta kun siellä lausutaan meri. Onhan mulla lippu on. Voin tunkea sen sään kuljettaja suuhun. Yes. Uhu. Nyt jos se bussi tulis. Voi. No niin nyt tulee nolla. Josko se bussi voi sieltä tulla. No niin. Vihdoin ja viimein. Varoin, että en syötä sulle appelsiinia. Ja joo, hei siis, ensi viikolla on tulossa niitä isikoita, niin valitettavasti mä oon taas töissä justissa silloin, joten mä en tiedä, miten tää kaveri gameplay tulee onnistumaan sitten, jos edes semmoista nyt pääsen tekemään. Illalla mä pääsen online, mutta se on sitten taas niin myöhään, että kaikki välttää, että niinku... joo, en tiedä. Merry Christmas! Merry Christmas? Merry Christmas here, Merry Christmas there. It's everywhere right now. It's enough to say Merry Christmas once or twice and no more. It's not necessary to make the suffering last longer. Can you see what all this Christmas shopping is doing to my lovely floor? Exactly. People come in here and mess everything up. Did you remember to wipe your feet on the way in? Did you? Good. Bah, if it was up to me, not a single customer would get to do their Christmas shopping in this mall, so that I might have to change getting some order and peace around here. The way it's looking now, and I've got no idea how it's going to find time to get all the Christmas decorations up, since I've got to clean after people in the entire time. These people have no manners, messing around like they own a place. Mä ymmärrän ihan täysin tämän janitorin tällä hetkellä niin täysin. Mulla on ollut nyt 9 päivän putki töissä ja mua niin ottaa tällä hetkellä ihmiset vaan päähän. You don't look as tough you've got much to do. Lucas thought you got much to do, I must say. Pop up to the third floor and you'll see the box with the Christmas decorations written on the side. It's been sitting there for a few weeks since I haven't had time to sort it out because of all these idiots messing up my beautiful floor. Well then, of course, off you go. Fetch the box and I might wish you a Merry Christmas after that. Ihan pikkuinen hetki mulla on tässä niinku. Myra otti ja lähti klubista. Joten mulla on nyt joku oli saanut sen ennen kuin mä olin kerinyt mihinkään sivuille edes laittaa, niin oli saanut tietää siitä. Joten... Mulla on nyt pieni säätö. Mä kerkeen tässä sitten hetken aikaa teille puhua tosiaan siitä issikkahommasta ennen kuin mä alan hakemaan niitä laatikoita. Eli tosiaan ne issikat on tulossa ensi viikolla. Ja homma on nyt tosiaan se, että minä olen kello 7 asti töissä. Mulla kestää siitä joku puoli tuntia, että mä pääsen kotiin, joten mä oon joskus 8 aikaa niinku valmis itse pelailemaan. Joten satapi hyvinkin olla, että minulta ei tule kaverigameplaytä, koska mä vähän veikkaan, että kaikki on jo hehkuttanut sen koko asian. Mun pitää Frostien kanssa puhua, että haluatko joku tulla mukaan puheluun? Jos haluaa, niin that's fine, voidaan tehdä yhteinen
toi gameplay siitä asiasta, mutta jos kukaan ei halua, niin minä sitten hehkutan niitä yksikseni, koska mä oikeasti mä teen sen isikkavideon ihan taatusti. Varsinkin jos sinne tulee lunta myöskin. Voi Luna! Rassu! Kaikki on silleen, että Luna, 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 Luna. Sitten minä oon täällä tälleen nurkassa. Hups. Hehi. Toisaalta mä voisin kerran hakea sinne. Se ei ole vielä vastannut, se juuri vastasi. Kuipas. Kuipas. Pella Dark Yard. Okei. Okay. Jotenka, Caitlyn! Takaisin alas. Koska mä lupasin. Lupasin sille, että mä oon tässä näin, niin mä sitä kans olen tässä näin. Vitsi, mä oon muuten joululauluista. Nice. Kiitos. Mitä helvettiä? Are you just following me or something? Okei. Okay. Hei vaan teillekin. Circus peace. Okei. Okay. Nyt ihmiset, antakaa meren olla. Mä vaan nauran täällä! Mie en edes huomannut. Mä arvasin tän, että jos joku mainitsee minun... Vitsi, mulla oikeesti nää joululaulut nyt oikeesti ei. Siinähän sinä olet. Enkä pyy. Joo, nyt mä jatkan näitä tehtäviä tekoa. Tuon takia et kävele eteenpäin, että avaat chattia samaan aikaan. Hups. Mut joo, tosiaan kolmas kerros. Nyt kun saatiin tuota jäsenasiaa hoidettua, minä päivitän sen sivuillekin kohta pian. Joo, tosiaan Myra päätti, että se on tehnyt jo omalle pääkäyttäjällensä niinku oman klubin. Tää on kolmas kerros, on. Lasken oikein tuossa. Niin. Jupi kyllä yrittänyt, että janitor vidi. Se tosiaan sit se Myran klubi ei ole meidän sisarusklubi, se on ihan täysin yksinäinen klubi, ihan oma klubinsa, me ei ole mitenkään yhteistyössä oikeastaan kenenkään klubin kanssa, että ei sen puoleen. Ja tosiaan nyt se on pitkän aikaa nyt, se teki sen pääkäyttäjällä sen klubin, ja se on nyt pitkän aikaa ollut sen kanssa, että se on ollut meidän sen toisella tyypillä tässä Frosteissa edelleen. Ja nyt se sitten tänään päätti, että Frostit on alkanut jäädä hänelle niin kuin vaan kakkosklubiksi, joten ehkä on parempi, jos hän vaan jatkaa matkaa. Että se on tosiaan se on edelleen meidän kaveri ja kaikkea, mutta niin kuin se vaan Frosteista nyt lähti pois. Mutta joo, nyt on Frostit taas täynnä, joten joo, ei enää viestejä siitä asiasta. Frostit on täynnä, kunnes niin kun sivuille tulee toista sanomista, mutta ne on aina täynnä. Kuitenkin. Great, it's always good to know there are at least few people who still have their head screwed on straight.
siis oikeasti mä ymmärrän janitoria niin paljon näissä kaikissa, koska kun mä työskentelen itse ostoskeskuksella, mä näen niin paljon näitä ihmisiä, jotka niinku siis, ne menee ihan sekaisin jouluostoksissa. The only one who cleans this floor is me. Did you just see that? See how all these youths are marching around with their muddy shoes? Bah, now I need to clean the floors after them. No manners in this place. No, sir. You'll clean the floor for me? Ha, you think you can just come in here and take my job out from underneath me? The only one who cleans this floor is me. But if you feel as thought you absolutely have to work, then you can get these three full decorations put up so I don't have to have no bother. But heard that. Good. You can start by taking this and decorate the state with it. Right then, off you go. Sit seuraava. Ah, these people. Have you drink? Älä kutita mun. Siis tämä kun kissani on yhtäkkiä päättänyt, että mun takana on kaikista parhain paikka nukkua. Ja aika tumoiluna. Niin tota... Siis se vaan niinku yhtäkkiä tassuttaa mua, että hei, mami, päästä minut sinun taakse, että sitten pitää olla siirtyä vähän eteenpäin. Joo, jotenkin. Have you nothing to do? There's lots of rubbish that you got to go up the walls. Here, take this and make sure it gets up on the walls. Just... Näytit tutulta. There's some more decorations that need to go up around the wall. Off you go then and get them. Yes, thank you. Välillä pitää checkailla niinku näitä, hetkonen, ei tuota. Mitä mä tarvin? No niin, se on se viimeinen tietystikin. Aha. Voi vittu! Ei ole! Okei, no on täällä tämän verran, mut niinku... Ei ole todellakaan kaikki paikallansa. No vittu, se on aina se. Ish! Ish! Aina kun mä tein jotakin painan, niin se on aina just se toinen. This? Okay. Tuohon pitää laittaa näin. Siellä. Hip hip. Mikä vitun piu tuo oli? Semmonen niinku... Tiedättekö te tää ääni, joka se sanoo, että tässä teit asian väärin? Silleen, mitä helkkaria? Ei. Kato nyt, kuunteletteko te ton äänen? Piu! Oota, miksi seuraavan kerran mä oon hiljaa, kun se kuuluu. Tuo. Okay. Aa, ja se pitää mennä voi helkkari. Mut joo, nyt mä oon hiljaa, kun tää tulee. Kuunnelkaas. Niin, se kuuluu samaan aikaan niinku se diu, eli semmonen tosi disappointed juttu. Ja sitten tulee tää saman tien tiri-ding. Elikkä sä tehtyä sen tehtävän, sitten silleen okei. Okay. Mut siis nääkö tulee nyt alakertaan, sit mä ravaan täällä ympäri silleen. Tuonne tulee ainakin yksi. Missä yksi? Tuolla. Yay! These Christmas decorations are up. Yay! Dun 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 dun. Sulla on niin paljon laatikoita. Not bad, I have to say. What? You don't think you're finished, do you? There's work here to last month. Voi ilmoitukset! Good work. It looks nice. Good, good, good. You keep promising your decent enough human.
It turned out quite nice with all the decorations up, don't you think? Maybe you'd like to help out again same time next year? Have you seen this mountain of deliveries next to me? Yes. Ei mahdu. They shouldn't gone shop here. They should come up here in the mall instead of taking them. There's some vice guy just left here with me. Let's see where all these deliveries are supposed to go. Gordon's delivery, Gillenman's delivery, Alex's. Okay. These should be going to Gordon's closing store. Don't forget that I need a delivery note signed to say he's accepting the delivery. I don't want any nonsense about whatever or not their got their stuff. Let's see now this box to Clementine at the cafe. Don't forget to take her signature. This box looks like it's supposed to go Alex's shop, the only selling horse gear. Do you get the nice room? Yes. Niin, sitten tänne, elikkä me tarvittiin. Tänne tuli hei kahvilaan sulle tavaraa. Hello there, what would you say to piping hot cup of delicious Christmas tea? And maybe even a little cookie on the side. Would you like to eat here or take away? Oh, delivery! Oh, lovely! I'm glad that's here, but was just wondering when it was going to arrive. So sorry, I can't take care of the delivery right now. There's so much to do here in the cafe. I'm sorry. Might I ask you for a favor? I never ask if it wasn't so busy. Great, thanks. Could you take these orders out and serve them to the right customers? Thanks, Caitlin. Okei, on täällä asiakkaita. Te haluatte teetä. Thank you so much. You're welcome. Here's your tea. Thank you. Ja tää. Here's your tea, ma'am. Thank you. Tarjoilu mä osaan. Koska teen sitä työkseni. Thank you so much, Caitlin. Oh, yes, delivery. Let's see. Before I can sign your form, I need to check off everything if I've ordered. Let's see that all the presents and correct. I have no idea how I'll have time for that thought. You help? Wow, thanks. Could you take a quick spin around on the cafe, pick up the dirty dishes? Perfect, thanks. Okei, okay. Samalla kun se tekee tuota, niin sitten. Ulkona puolella taisi olla jotain, joo, tuolla. Oh, tää on niin ihanaa, kun tää ihmiset ei osaa näitä astioita viedä takaisin. Rasittavaa. Oh wow, you're quick. I've not even made it halfway through my list. Oh, those guys over there seems to need top up of our lovely Christmas tea. Could you just go over with the teapot and top them up? It's free refills, so they don't have to pay. Nice and easy. Thanks. Ai, teille ei makseta siitä, että täyttää kupin. Okei. Se sopii minulle. Ai, okei. Ei tarvinnutkaan. Tää meni nopeasti. Onks sulla nyt se valmis? Thanks so much. So lovely of you to help me a bit when it's this busy. I have a little left to check off from my list before I can sign off it. Might you clean down the tables for me in the meantime? They need to be clean for new customers arrive. Thanks. No enhän mä oon tehnyt tätä kuin 9 päivää putkeen, ettei sen puoleen, mutta voin mä tätä vieläkin tehdä. Hyvä, Caitlin. Just noin. Just noin siivotaan. Just noin. I don't know how I'd have to deal with this Christmas rush if it wasn't for you.
isn't for you. Siis sillä tavalla niinku ei minulle, vai minun ansiostani. I'm almost done with the list now. Sorry it's taken so long. I still need a little more time though. Could you take out these orders and the customers while I finished up? Thanks. Ai mä saan... Jee, totta kai jos mä saan noita... Näitä lisää, näitä wishejä. Ei kun, joo, näitä. Onks nää fish? Fragments. Aivan tosiaan fragmentsia. Totta kai. There we go, all done. Thanks for the helping my guests while I was away. What's that? Of course, I'll sign for the delivery now. Let's see, where's my pen? Oh, here. I just need to write down my name. Good. There we go. Now you can take it back to the janitor. Thank you. Ja sitten synnään vaatekauppaan. Jop, jospa täällä olisi niin paljon tekemistä kuin tota... Tuolla. Hey Gordon! Welcome to Gordon's magnificent mall clothing store, the biggest clothing store in all of Yorick. If you would like to try on any of our fantastic pieces, just save the four... Oh! It's just you! Ai vain minä! Kiitos Gordon! Wait, what was your name, Angel? Something being with G? Gui, maybe? Caitlin! Oh, suppose it was the least close. Sit se on joku kuitenkin, joku Joey tai joku tämmönen, ja sit on silleen... Niin, tää oli kyllä tää mun nimi. Alkut sieltä olla. Didn't mean sound disappointed to see you, Caitlin. Ai jaa, kiitos, kun se kuulosti just siltä, että se oli niinku, että ai se oli vaan siinä. I just expected you to be the another customer of Fashion Safari, hunting down the deals, you know. It's great you made it here with the delivery in any case. Can barely remember what I ordered in the first place, haha. You want me to sign to say I've accepted the delivery? Well, it's not been doing that until I've seen what's actually in the delivery, silly, haha. If you help me unpack the things, I'll give you an autograph and we are done. Agreed? Koska totta kai, siis... Aina kun otetaan vastaan tilausta, niin ne pitää tarkistaa, että tota... Ne on varmasti sitä, mitä niinku sanoo olevansa. This box is empty. Alright. Jumpers. To here too. Tuohon kanssa. Tänne me halutaan varmaan näitä. Just pick up. Ja sitten mistä on hattuja? Mis sitten? Hei! Tuolla! Mä taisin yrittää heittää jonkun kuljetuslaatikko tonne. Hupsis! Hey Gordon! I'm done! Nice work, girly! Your name is Caitlin, you say. Well, yeah, of course I remember your name, dear. I was just checking you were up to speed. No niin, just sä kyllä sä mun nimet vielä. Niin varmaan, juu. My signature? Of course, just a second. I have the customer here. She wants to dress that's one size bigger. Could you grab it for me so I can stay with her? Thanks, promise I sing after this. This size isn't right. This dress is the right side. Dang. And here you go. Great, thanks so much. Sarte tosiaan apulaisen tänne. I know I said I promise, Leslie. Oh, Caitlin, that is, of course. But listen me, Leslie. Caitlin, please. I just need one tiny little extra favor. The customer here needs her dress all nicely wrapped up in the Christmas present. I've put it in the gift
I have put it in the gifts box, but I was wondering if you wouldn't mind turning into something little more fabulous. I would, but I have hands like hams. Thanks. Joo, tästäkin saa, joten totta kai. Ah, tosiaan. Ehkä pitäis käyttää gift trappia. Yhtäkkiä sen boksi vaan vaihtoi väriä. Miksi disappointed? Miksi disappointed? En ymmärrä. SSO, mitä ootte sekoillut taas? Nicely frappet. Thank you. Hello. And of course, you wanted me to sign for acceptance delivery. There you go. Now you can take it back to the janitor. Thank you for help with everything, Caitlin. Merry Christmas and Happy New Year. Well, Merry Christmas for you too. Sitten menemme hevoskauppaan. Alex. Welcome. How can I help you today? Hold on, let me guess. You're not here to buy anything. Oh, delivery. Great. Hey, since you're here, do you think you could do me a massive favor? I was gonna ask if you would mind watching the store while I ran off the bathroom. There are so many people here doing their Christmas shopping that I haven't found time to get away for a break. Yay, you're a total savior. I'll be right back. It's not hard work. Just be nice to customers as they come in, and if someone wants to pay, just ring it up on the register. You got it. Got this. It's fine. Now I kinda have to run. I'll pay back soon. Tämä on ihan niin kuin minä töissä. Voi hitto, se toinen lähti jo! Mä unohdin käydä vessasta ennemmin. Okay. Hey, could you help me find the saddle pad? Totta kai. I think this one. Okay. Thanks for your help. Mut siis oikeesti niinku välillä tuntuu siltä, että ei luoja. Et joka ikinen kerta mä unohdan käydä siellä helkkarin vessassa ennen kuin toinen lähtee. Sitten mä oon suoraan sanottuna kusessa. How did it go? I can get the rest of it, but thanks for helping. You want me to sign to say I've accepted delivery? I'll do that if you could just help me unpack it all first. Sounds okay? Great. Just grab it whenever and let me know when you're done. Otetaan, kuinka tästä tulee varmaan 3. Tässä oli vaan 2. Okei. Elikkä meillä on satulahuopia. Ja sitten meillä on suitsi. Tonnekin tulee satulahuopa. Ei tullutkaan. Sinne tuli suitsi. Yritän tukea satulahuopaa suitsien paikalle silleen. Tänne toiselle puolelle pöytää tietysti. Noni. Ja muuten mua häiritsi jotain. Nicely done, Caitlin. Yes, I'll sign it for now. There you go, you can take it back to janitor now. Not that I have any idea why you want to run around doing lots of errands. Haha, you're weird. Thanks for helping, Todd. Happy Christmas. No vittu, kun tää peli ei oo mitään muuta kuin että mene sinne, mene tuonne, mene sinne, mene tuonne, mene tuonne, mene sinne, mene tänne, tuonne, noin. Siis tää peli ei ole oikeas mitään muuta. Joten vähän pakko. En mä ole yhtään outo, mutta vähän pakko. It's that Clemens' signature good. Took long enough just to get a signature. At least I've got it now. Have you got Alex's signature? Yep, that's all the signatures. Now I get away to listen to anyone whining at me saying that they hadn't had their deliveries. Thanks for all your help, Caitlin. Now I'm off to get into some work, but before you go, I got some little something. Maybe see it a little Christmas present. A very little Christmas present. Here you go, Merry Christmas and Happy New Year. Now I'm just going to take
take care of this floor. Okei. Kiitos. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mun pitäisi mennä pukilloksi. Joo, tässä oli sitten tehtävät tällä kertaa. Mä kuitenkin kuulin, että täällä on kaupoissa kaikkia uutta, jotenka let's go, let's go, let's go. Ensiksi hevosten luokse, tai niinku heppakamaa kattomaan, koska you know, pakko. Mitäs kaikkea? Tää olisi paljon helpompaa, jos tässä olisi semmonen, että uudet laitettais ykköseksi. Ai, onks täällä aina ollut Blue Deep Bankteja tai näitä tiimipöläketteja? Ei mitään aju. Tuossa Orange Harvetsa, okei. Selvä. Onko täällä myös sitten Blue Team, näitä, tai niinku tiimisatuloita on? Täällä on Blue Competition. Blue Sailing Saddle. Oliko meillä satulahuopaa tähän Blue Sailing Saddles? On. Okei. Okay. Ehkä sekin on uusi. Se on siis itse asiassa näyttää tosi nätiltä. On täällä Blue Team Saddle. Siis kyllä mä katon nää tälleen pääpiirtein. Jos me löydän jotain kivaa, niin se rupee hehkuttaa sitä, mutta nyt ei ainakaan löytynyt mitään muuta kivaa kuin se. Tuossa on Blue Sailing. Tääkin näyttää tosi kivalta, että varmaan mä hommaan ton setin jossakin vaiheessa. Ei ole joo mitään semmoista, joka sanoisi, että osta minut juuri nytten. Miten meillä muuten meni tää Reputation ton Plazan kanssa nytten? Tää on friendly edelleen. Ei saada paljoakaan niinku mitään. Ash! Black autumn dress. Oh, that's actually nice. Mä arvasin, että tänne tulee näitä talvivaatteita nyt paljon. Ooh, that's actually very nice. Onks tää mitään edestä? Tää näyttää helvetin upealta. Varmaan ostan tän jossakin vaiheessa. Mä vielä ostan sitä kappilojumaa, koska muuten unohdan sen olemassa. Mikä sinulle tuli? Ai, se oli vatti, joka meni sieltä alta. Yhtäkkiä trinkki vaan rupee riehumaan tuosta takana silleen, mitä helkkaria. Right. Alright then. Nää ikuiset cupcakeit. No ei voi elämää. That is so awesome. Mitäs kun ostaa? Koska musta on, tää on niin sikaupea. Ja kun harvoin löytyy just sitä mustaa pipoa nimenomaan täältä. Ja mulla on joku semmonen, että mulla on niinku pakko olla jotain tummaa niinku pipon aina. Tai niinku mulla on toi musta kypäräkin tossa, niin jotenkin tykkään enemmän mustasta niinku värinä. Täällä oikeastaan osta enää mitään muuta. Käydään vielä ylhäällä tsekkaamassa noi koristeet, mutta vähän viikkoon, että ei. Täällä on niin paljon näitä, niin nää menee ihan oikeesti silleen vaan vilkaseen, että okei, olisiko täällä jotain. No, nyt lagaa sen verran, että joo, arvasin, että täältä tulee niinku 1 001 legfrappia. On tuolla sinivalkosta. Itse asiassa itsenäisyyspäivää varten voisi ostaa niinku sinivalkosta. Itse kun ei oo Suomi-juttua. Se oli tässä tällä kertaa sitten. Me nähdään sitten ensi kerralla. Ja joo. Eipä tässä sitten muuta kuin nähdään tosiaan ensi viikolla sitten niiden issikoitten parissa. Ja mulla ei varmaan nyt tuu itsenäisyyspäivänä mitään spessuvideota. Ei varmaan Frostien kanssa, kun ollaan suunniteltu parin Frostin kanssa IRL, että ne tulee tänne mun luokse, niin pidetään leffailtaa ja kaikkea, niin mä vähän veikkaan, että minä en tule niinku sitten tonne SSO-hon silloin. Juu. Eipä tässä sitten muuta kuin nähdään ensi kerralla issikoiden parissa. Siitä tulee todella mahtavaa. Jos ette ole nähneet vielä, niin tosiaan ensi viikolla 9. päivä, eli minun nippareina, niin minun nipparipäivänä, niin 9. päivä tätä kuuta on tulossa issikat tähän peliin.
Mä oon niin innoissani, koska niillä on töltti. Niillä on töltti ja se on vielä hyvän näköinen se töltti. SS olette onnistuneet jossain. Mutta joo, eipä tässä sitten muuta kuin nähdä niiden parissa. Hehkutetaan niitä sitten lisää. Se olisi sitten morjesta.